Nyt pitäisi tehdä jotain tälle ilmanvaihtokoneelle, kun en tiedä kuuluuko se tästä videosta, mutta pitää aika vorinaa nuo laakerit. Eli tää on tällainen Enerventin Pingvin Eco ED. Mutta kun tuolta lähdetään kone sammuksiin ja lukot auki. Siellä se vähjäs nyt on. Eli tää homma lähtee tästä, kun erotetaan lämmönvaihtimen johtoliitin ja pidetään tää johtolista pois. Sitten vaan kiskastaan tää lämmönvaihdin ulos. Tällainen pyörivä malli. Puhalin irtoaa näin helposti. Tämä on nyt noin ahdas paikka, että tämä puhallin ei täältä taivu ulos. Eli nähtävästi pitää tämä kisko irrottaa tästä pohjalta, mihin se ottaa kiinni. Tässä olisi yksi ruuvi. Ja näin on meillä toinenkin puhallin irti. Tässä on itse tämä moottori. Tuosta näkyy moottorin tyyppi. Tämä on suht helppo purkaa. Etsitään vaan sopiva ruuvauskärki. Tämä moottori sisäosa, niin täällä näkyy yksi laakeri. Tuossa pitää ottaa tuo pieni sokka pois. Näkyy yksi. Niin sokka irti, niin tämä nousee tämä moottori sisusta tuolta. Tää tarvitaan tällä hetkellä todella ohut kärkiset sokkapihdit. Se on pieni se sokka. Noin. Tämä moottori nousee. Tässä on magneetti, mikä pitää vastaan, niin se on aika tiukka nostaa tuossa. Näin. Toinen laakeri jäikin tuohon sopivasti. Sen otetaan pois. Täällä on yksi tämmönen prikka tuolla pohjalla.
Siellä on tuollainen jousi. Sitten me tiputetaan uudet laakerit tuonne ja täältä tää vanha pois. Mitä se nyt tekee? Nää lähtee todella helposti nää laakerit, ei tarvitse tehdä paljon töitä. Tänne uusi laakeri. Sitten vaan tiputetaan tää paikalleen ja varotaan, ettei sormet jää väliin, kun se magneetti nykäisee sitä aika lujaa. Noin, hui. Tää jousta vastaan painetaan alaspäin ja sokka takas. Eiköhän se ole. Tämä on hurjasta elektroniikkaa täällä moottoriohjauksessa. Ne on tasavirtamoottoreita, nämä jo. Nämä on niitä yksinkertaisia vaihtovirtamoottoreita, mitä nämä yleensä. Eli täältä löytyy oikea asento. Tuossa on tuommoinen musta tappi. Ja tuosta löytyy vastaava reikä. Pitää osua. Tää kuuluu tuonne laakerin päälle. Ja uudelleen kasaan. Yksi puhallin valmis, toinen jäljellä. Noin. Valmista tuli. Täällä on vielä mainittu sitten, kumpi on kumpi. Eli tässä lukee nyt tää tuloilma. Toisessa lukee poistoilma. Nää pitää laittaa oikein päin. Tässä on nimittäin tää kiinnityshäkkyrauha. Tuloilmapuolella se on täällä ja poistoilmapuolella se on täällä. Nämä on identtiset nämä puhaltimet. Puhaltimien paikalleen asennus taas sen, kun ujutetaan tänne. Eli tuo puhallin pitää, tuon yläreunassa on tommonen reunus, mihin tämä musta kaulus pitää mennä. Ja
Työnnetään tätä seinää ja tuonne vaan. Täällä on tää. Täällä on tää lukko, se pitää vetää tuonne ylös. Noin, ja sit käännetään kiinni. Sit täältä sokka perään. Kisko tuonne. Lensa. Ja tänne päähän ruumi. Jengoille. Noin. Sitten on tää toinen puhallin. Tässä on nää johdot pitää tuot moottori mötikän ylikiepauttaa. Ja niiden on syytä pysyä oikeassa asennossa. Eli täällä on ylhäällä kans tällainen kisko, mihin tää kumikaulus laitetaan. Eli laitan sinne vähän alkuun sen ja sitten nämä johdot täältä. Johdot tuolta moottorista. Yli ja sitten työnnetään paikalle. Sitten on vaan lukko kiinni. Sukka perään. Noin, puhallin on siinä. Sitten olisi lämpövaihtimen asennus. Kun nostetaan tää. Johto käännetään täältä rennon takaa ja liitun kiinni. Näin. Käynti. Sitten pitää odotella hetki tää. Ottaa aikansa ennen kuin tää lähtee pyörimään.
mahdollista, millä on suodattimia vaihdettu. Nyt alkoi hiljaa hurisemaan puhaltimet. En tiedä kuuluuko se nyt tuossa videolla, mutta ei ainakaan laakerin vorinaa kuulu enää. Eli ilmanvaihtokone kunnossa.